jes, jes. Joululoma on ohi ja toinen työpäivä takana ja kauhea päänsärky. Me tultiin Filon kanssa tänne. Filo on sen juoksulenkin. Mä vedän siitä, missä aita on matalin niinä päivinä, kun on tämmönen, että väsyttää ja päätä särkää. Mä oon otellut sellaisella lihakarjatilalla, missä pitää ajella kaiken maailman traktoreilla ja muilla vehkeillä. Ja en mä tiedä, ehkä mä jännitän sitten sitä traktorilla ajamista jonkun verran, koska mun niskat on ihan jumissa. Mutta väsymyskin on ihan ok, mutta pääsärky ei oo ok. Mutta ehkä tästäkin selvitään. Kulla odottaa tuolla ihan pörrösinä. Minna, moikka! Pistetään huivi päähän. Oli sen pois, kun tuntuu, että sekin kiristää päätä. No on se nyt vaikeeta. Silloin kun päätä särkee, niin ei voi pitää edes hiuksia kiinni, kun nekin kiristää. Sekin kiristää. Tää on nyt tommonen. Siellä ja onnessaan kanat on vastassa ja nämä kaverit täällä syö onnessaan heinää. Missä sä oot pyörinyt? Älä. Nähdään, onko tiireloukussa ketään. Hop. Sinne. Hiiren loukussa on taas joku. Oi voi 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 voi. Se on iso. Jääk. Ennäs Filo antaa noille kullille. Mun kullat. Niillä on semmonen nimi nykyään. Ei saa sekoittaa siihen toiseen sanaan. Ne sai eilen uuden paalin. Ne on nyt ihan onnessaan vetänyt sitä tuolla. Milo, mennään ulos. Mitä sä meinaat? Niin, siellä on se sähköaita. Se on ruvennut varovaiseksi sähköaitojen suhteen. Jaahas, pistetäänkö siihen hippoon? Niin. Jaha, hirveä tappelu. No miltä näyttää?
Onko mukavaa? Teillä on ainakin tosi hyvää heinää. Mä tuun ottamaan tosta vielä meidän kanille heinää. Jeps. Niin. Sä oot kyllä ihan hassu höpöttäjä. Hassu höpöttäjä. Mä mietin jo semmoistakin asiaa etukäteen, että sitten kun noi toivottavasti poikii, niin noihän on syntynyt R-vuonna ja niiden vasikat syntyy U-vuonna, niin Ruusulle ainakin tyttövasikan nimeksi tuli Ulpukka, sitten oli Untamo, jos tulee Sonni, Urho. Mikäs vielä oli? Joku uulla alkava. Ai niin! Kun hän on tämmönen asuste, rusetti, niin mä ajattelin, että voisiko se olla sitten ulsteri. No, meillä on vielä aikaa miettiä näitä asioita. Joo, laitetaan niille vähän vettä tuohon. Sain tyhjennettyä ton säkin, johon laitan tota sitä heinää Rikulle. Riku on meidän lihakani. Se asuu meidän kerrostaloasunnon parvekkeella. Silloin siellä hyvät eristetyt olosuhteet. Mutta ruokaa se tarvii. Tää on ihanaa heinää. No niin. Kaik on taas hyvin. Kiitos kun katsoit. Muista käydä peukuttamassa ja voit vaikka jakaa tämän videon jollekulle, joka tykkää eläimistä tai maaseudusta tai jostain muusta sellaisesta. Mä sanon nyt sulle, että moikka, nähdään varmaan tämän vuoden puolella vielä.